Terve kaikki ukkelet siellä ruudun toisella puolen. Täällä on Ars2. Ja Koskeo. Ping! Ja siis meillä on tällainen ihan sairaan random YouTube-kanava. Ja me tehdään ihan super random videoita, niin että niiden aiheet ei mitenkään liity toisiinsa yhtään millään tavalla. Ei on sellaisia kaikenlaisia pelivideoista. Nyt johonkin ihmeen. Random sekoiluun. Ja sellaista. Että toivotaan, että kuitenkin jossain vaiheessa haluatte millään tavalla nauttia siitä, kautta nauraa niille, meidän erittäin huonoille vitseille. Ja ette sit ota mitään liian vakavasti. Ja meilläkin nyt on tää Angry Birds tässä näin. Tässä näkyvissä, kun ei me ollaan pelokkaita. Ei uskalleta näyttää omaa urpoa naamua. Kyllä me ne näytetään, älkää pelkää. Jossain vaiheessa, jos on Niin, sit kun tulee sit 200 suppaa ja joo, me ollaan näin optimisteja. Että semmoista tällä kertaa. Oi, voi.